Kävelen metsässä, jossa todellisuus lepää jalkojeni alla. Minä asun talossa metsän keskellä, pellon reunassa. Talo on vanha ja siellä asuvat ovat hiljaisuudessa läsnä. Talon ovet ja ikkunat voi avata ja sulkea. Avatuista ikkunoista puhaltaa tuuli sisään. Joskus talooni tulee vieraita ja me juhlimme auringon laskusta auringon nousuun. Aika lipuu hiljalleen. Toiset lähtevät. Minä istun pimenevässä puutarhassa kuuntelemassa tuulta ja kurkien huutoa läheisellä lammella. Joskus ne lentävät ylitseni ja pysähtyvät pellolle, josta vilja on korjattu. Minun taloni on täynnä hiljaisuutta ja täynnä ääniä. Kaiken turhan heitän pois. Nostelen kivet pois kaivon päältä. Pikkuhiljaa kaikki katoaa. Siitä uusi kasvaa, kuolee ja syntyy taas. Heitä pois kaikki turha taakka, niin pääset siihen ihanaan kauniiseen paikkaan, mistä näkee kauas. Siellä taiteilijat asuvat.